Kiitos. Seuraavassa kerron teille virusinfektiot-yksikön toiminnasta ajatuksella, että mitä me teemme, miten voimme viestiä tästä meidän toiminnasta, mutta myöskin vähän siitä, että miten meidät tavoittaa, eli miten voitte ottaa yhteyttä meihin, jos tarvetta on, ja kerron myöskin, että minkälaisissa tilanteissa voimme auttaa. Tästä näkyy vähän tämä meidän toiminta täällä THL:ssä. Toimitaan tosiaan kolmessa eri talossa, ja meidän pääviestintäsivusto on täällä infektiotaudit-palvelussa THL.fi:ssä alaotsikolla laboratoriotutkimukset. Ja tosiaan täältä löytyy ohjeistus siihen, että kuinka meille lähetetään näytteitä, minkälaisissa tilanteissa niitä lähetetään ja miten myöskin yhteyshenkilöitä, kenen kannattaa missäkin asiassa olla yhteydessä. Meidän henkilöstö näkyy tässä, ja tosiaan meillä on näitä tautikohtaisia asiantuntijoita, pöpökohtaisia asiantuntijoita nimetty, joihin voitte olla yhteydessä erilaisissa asioissa, mutta meillä on sitten myöskin tämmöisiä geneerisiä sähköpostiosoitteita, mitkä tässä diassa näkyy, joiden kautta tavoittaa sitten laajemmin tätä tiettyjen pöpöjen kanssa toimivaa henkilöstöä. Ja tosiaan meidän päätehtävä on virologinen seuranta, nimenomaan laboratoriopohjainen virustautien seuranta valittujen virustautien osalta. Me tehdään paljon yhteistyötä Markku Kuusen mainitseman infektiotautien torjuntayksikön kanssa, nimenomaan noiden epidemian selvitysten osalta, sekä sitten myöskin rokotusohjelmayksikön kanssa rokotteen torjuttavien tautien kohdalla. Meidän suurimmat seurantakohteet on influenssa ja muut hengitystieinfektiot. Niiden seuranta toimii tämmöisen Sentinel-järjestelmän mukaan, eli 40 Suomen avohoidon toimipisteessä, työterveyshuollossa tai varuskunnassa on tällainen seurantapiste, jonka kautta me saadaan otos hengitystieinfektioita sairastavilta potilailta, ja niiden perusteella seurataan sitten, että minkä tyyppisiä infektioita kunakin epidemiakautena maassa pyörii. MPR-tautien eli tuhkarokko, sikotauti, vihurirokko osalta tehdään tapausselvityksiä torjuntatoimien tarpeen arvioimiseksi. Polion valvonnan suhteen me tehdään kansallista poliovalvontaa jätevesiseurantaan perustuen, mutta toimitaan myöskin referenssilaboratorion, ja siitä näytän kohta vähän tarkemmin. Suolistovirusten osalta rotavirusseuranta toteutetaan yhdessä Tampereen yliopiston rokotetutkimuskeskuksen kanssa, ja norovirusseurantaa tehdään usein näiden epidemiaselvitysten yhteydessä. Ja lisäksi hepatiitti A on silloin tällöin tässä viime vuosina aika aktiivisestikin ollut seurantakohde näiden erilaisten hepatiitti A-epidemioiden vuoksi. Nyt viime vuonna niitä tapauksia sitten taas ei ollutkaan. Mutta tosiaan nämä on kaikki sellaisia viruksia, joita me tyypitetään tarkemmin, eli ei tehdä primääridiagnostiikkaa näiden osalta, mutta tehdään tarkempaa tyypitystä ja kantavertailua, molekyyliepidemiologisia analyysejä tarvittaessa. Ja nämä on kaikki myös sellaisia, joista jos on diagnostisia kysymyksiä, esimerkiksi voidaan ajatella, että uuden tyyppinen influenssa saattaa olla pikatesteissä hankalasti löytyvä, ja tällaisia tapauksia voidaan sitten varmistaa kliinisille laboratorioille ja selvittää, että toimiiko menetelmä niin kuin pitäisi. Ja tässä oli tosiaan nyt näitä osoitteita, mistä tavoittaa henkilöstöä muutenkin kuin puhelimitse. Tässä on esimerkkinä myöskin influenssa, eli me viestitään täällä infektiotaudit-sivustolla viikoittain ajantasaisessa influenssakatsauksessa hengitystievirusseurannan löydöksistä. Vuosittain tuotetaan influenssakausi Suomessa -raportti, sekä sitten meillä on siellä verkossa löydettävissä tämmöinen influenssainfektioiden seurantakäsikirja, josta näkee tarkemmat ohjeet näytteiden ottamiselle, lähettämiselle sekä myöskin sitten, että minkä takia tätä seurantaa tehdään ja minkälaisia näytteitä erityisesti tätä seurantaa varten halutaan. Me tehdään referenssilaboratoriotoimintaa, joka tukee tätä seurantatyötä. HIVin ja hepatiitti C:n osalta me toimitaan tukilaboratoriona, eli tällaisille anonyymitestausta suorittaville matalan kynnyksen toimipisteille toimitaan tukilaboratoriona, varmistetaan näitä analyysejä. Influenssan suhteen tosiaan toimitaan kansallisena influenssakeskuksena, joka
joka on rooli tuon WHO:n suuntaan sekä myöskin ECDC:n suuntaan. Samoin tuhkarokon ja vihurirokon osalta toimitaan kansallisena referenssilaboratoriona, eli varmistetaan kliinisten laboratorioiden tuhkarokkolöydökset sekä tarvittaessa sitten, tai tyypitetään niistä myöskin sitten kannat molekyyliepidemiologista analyysiä varten. Polion suhteen me toimitaan sekä kansallisena että alueellisena referenssilaboratoriona, ja tosiaan tämä jätevesiseuranta Suomessa polion suhteen toimii viidellä paikkakunnalla. Kuukausittaisista näytteistä analysoidaan poliovirus-löydökset. Niitä löydöksiä on aina vuosittain muutama. Tähän mennessä viime vuosina kaikki olleet rokotelöydöksiä, eli ei mitään mihinkään toimenpiteisiin johtavia. Mutta tämän lisäksi me polion suhteen me toimitaan alueellisena referenssilaboratoriona, eli tässä kartassa näkyvät punaisella näkyvät maat lähettää meille näytteet kaikista poliolöydöksistään, ja me analysoidaan niistä sitten niitä tarkemmin, selvitetään, että onko kyse rokotekannasta vai villistä tai jollain tavalla rokotteista muuntuneesta kannasta. Sitten laboratorioseurannan lisäksi me tehdään muunkin tyyppistä virologista tutkimusta. Esimerkkinä tässä nyt olen nostanut hepatiitti C ja B:n tautitaakan arviointia, jota on takavuosina tuossa tehty, ja se on sitten jatkunut tämmöisenä kansallisena hepatiitti C-strategian strategiatyönä, jossa meidän asiantuntija oli mukana, ja tänä vuonna jatkuu sitten strategian toimeenpanona. Yksi iso projekti, jossa ollaan oltu tässä lähivuosina mukana, niin on ollut tämmöinen ECDC:n Euroopan tautikeskuksen yhteistyöprojekti äitiysneuvolatoiminnan infektioseurannan kustannusvaikuttavuudesta EU-tasolla, jota tehtiin HIVin, hepatiitti B:n, kupan ja tippurin osalta. Ja sitten tämmöinen jatkuva otantapohjainen tutkimus HIVin ja hepatiitti C:n osoittamiseksi on ollut nämä ovensuukyselyt, joita on tehty eri kohderyhmissä. Tässä esimerkkinä nyt ruiskuhumeiden käyttöön liittyvä tutkimus, joka on meneillään, ja edellinen, joka tuossa näkyy julkaisuna terveyttä, seksiä ja erotiikka-alalla, oli tällainen erotiikkatyötä tekevien terveysselvitys. Suomen HIV-strategia esimerkiksi on tällä hetkellä juuri päivitystyössä. Tänä vuonna tulee päivitykseen, ja ollaan julkaistu myöskin tuollainen HIV-testauksen periaatteita raportti, joka ohjeistaa sitten tarkemmin näitä testauksia. Meillä tehdään tutkimustyötä myöskin, laboratoriopohjaista tutkimusta. Tällä hetkellä kohteet tällä tutkimuksella on vakavissa influenssainfektioissa, influenssarokoteimmuniteetissa sekä sitten lintuinfluenssavirusten, tällä hetkellä H5 ja H7 ja MERS-koronavirusten isäntäsoluvasteissa, jotka tehdään kolmoslaboratoriossa, turvaluokan 3 laboratoriossa, joka liittyy ihan meidän valmiustoimintaan. Eli tällä tutkimustyöllä ylläpidetään menetelmällistä valmiutta sekä asiantuntijavalmiutta sitten tarvittaessa toimia tämmöisessä korkean turvaluokan laboratoriossa. Ja se, mitä tapauksia täällä esimerkiksi voidaan selvittää seurantaa varten, on MERS-koronavirustapauksia tai tarvittaessa sikaa ja näitä lintuinfluenssoja tällä hetkellä. Mutta periaatteessa tämä on semmoista hyvin nopean toiminnan valmiutta myös, eli ollaan valmiina nopeasti pistämään pystyyn testi, jos jotakin uutta merkittävää vakavaa tautia aiheuttavaa virusta olisi tarve tutkia. Me tehdään myös maksupalvelutoimintaa, eli HIVin osalta primääriresistenssimäärityksiä, eli siinä vaiheessa, kun potilaalla on HIV-diagnosoitu ja aloitetaan hoidon suunnittelu, siinä vaiheessa määritetään tämä primääriresistenssiprofiili. Tällä hetkellä me tehdään sitä ihan tätä perustyötä, mutta myöskin nyt näiden uusien tropismia integraasilääkkeiden osalta tässä maksupalvelussa. Ja näitä näytteitä käytetään sitten myös epidemiologiseen seurantaan, molekyyliepidemiologiaan, eli ne ei ole pelkästään sit näitä resistenssimäärityksiä varten. Tosiaan meidän tarkoituksena on kehittää tätä virologista seurantaa, näitä seurantajärjestelmiä sekä myöskin menetelmäkehitystä, yhtenäistää eri virusten
seurantaan käytettäviä menetelmiä. Tässä mainitaan näitä yhteistyötahoja, joiden kanssa me toimitaan, sekä sitten tosiaan viestintä yhteistyössä osaston viestinnän kanssa, jotta saadaan vaikuttavuutta tähän toimintaan. Tässä oli mun esitys. Kiitos.